minä olen väisä sen Toni vihreiden ehokkana, sitoutumattomana. Kannatan tätä luontaiselinkeinoa Kuusamossa ja minusta se porohomma on turvattava tässä kunnassa. Tuota porohoitohan on ihan alkuperäistä kulttuuria täällä, että eihän sitä nyt pian lopettaa missään tapauksessa, mitä ne nyt puhuu täällä. Petopolitiikkaahan mulla pitää semmoinen sanoa, että sitähän pitäisi saada meillä jollekin järkevälle tolalle tämä petohomma, että ei menetettäisi kaikkia vasoja ja muuten niin näitä aikuisia jo siihen malliin kuolee, että se pitäisi meillä saada joku järki tähän. Ja sillä minä niin kuin sitoutumattomana varmaan olen, että sehän vihreillä on pikkusen liian jyrkkä se, pitäisi aina niitä vaan olla, mutta nyt on kesämerkki. Merkitty hommat mennyt kaikki, ei enää tule ollenkaan kesämerkittyjä, kun tokat on niin hajallaan jo petojen takia. Aikoinaan on ollut 1000 yhdessä ajossa vassaa leikattu, niin nyt ei ole enää ollut. Kunnan kaavoituksessahan pitäisi ottaa huomioon ja turvata tietenkin tämä porohoito. Kuusamon kunnan alueellahan on useampia palakisia, mitkä toimii Kuusamon kunnan alueella. Itse minä olen Hossa Irnissä, että se on 3 kunnan alueella. Se on ihan alkuperäis kansoja tullut. Hommahan on ollut ihan alkuperäinen täällä aina. Ja mukavahan näiden kanssa on olla. Joka elukossa tykkää, niin mikäpä tässä on. Näiden kanssa ja metässä tykkäjää olla, niin mikäpä se parempi kuin näiden porojen kanssa on. Jotkut väittää, että tämä on harrastus ihan tämä porohoito, mutta eihän tämä ole. Tämä on ihan perinteistä. Ja tietenkin sukujahan on ollut porosukuja ja kaiken, niin sehän tietenkin jatkuvuuttahan tälle pitäisi saada. Ei tämä mitään harrastusta, ei tämä mullakaan ole mitään harrastusta enää. Kyllä tämä on ihan täyspäivästä jo elättämistä näiden ja elämistä näiden porojen. Niin, kaivoksistahan minä olen vastaan sitä, että poron, sehän yleensä liataan kaikki vesistöt ja sitten pilataan poron jäkälikköä ja kaikki. Että en kannata kyllä kaivostoimintaa. Kyllä se pitää turvata tämä ennemmin tämä porohoito, kun ruveta. Se ei ole pitkäjänteistä hommaa kuitenkaan se kaivotoiminta. Ja siinä on omat riskinsä aina, että mitä sitten luonnolle tapahtuu. Miten se sitten käy poroelinkeinolle. Siitähän ei ole. Ei kannata. En kannata sitä, että kaivoksia ruvetaan kuusamalla. Kuusamossahan on tämä historiakeskus tulossa tuonne, että minustahan sinne pitäisi poron ihan samalla lailla porohoitokin laittaa. Sehän on kuitenkin niin vanha ammatti täällä, niin sinnehän pitäisi esille saada myös porohoito. Ja ehkä siihen yhteyteen niin joku villiruoka myymälä, että missä myydään ihan kuusamolaista tuotetta. Tietenkin kalahan se on ja sitten poronlihaa ja tämmöiset tuotteet, että Kuusamossahan on tämä tietenkin tämä porohan on osa matkailua ja tärkeäkin siinä, koska kyllähän ne nuo eteläihmiset haluaa monetkin tulla poroja katsomaan ihan, ja sitä on retkiporoja, minä itsekin koulutan, tai noita rekiporoja, että niitä on myynyt aina tuonne tarvittaville, että kaikki ne on mulla kyllä lähtenyt käsistä, mitä minä olen kouluttanut. Se on vaan oma hommansa ruveta vasasta. Se vasastahan se pitää kouluttaa, mutta siinä on melko kovaa homma, että kyllä se paeta on monesti märkänä, eli tätä rupeaa kisuamaan. Onhan se tietenkin, kun Kuusamon vaakunnassakin poro, niin totta siellä pitää poromieskin olla sitten ehokkaana, että eihän se pitää sitä poromiesten niin asioita joku ajaa ja luontaiselinkeinojen asioita.